suuri YouTube-kokkisota. Tik-tak, tik-tak. Kello käy ja Chef War -äänestys on käynnissä. Suuren YouTube-kokkisodan kolmannen jakson äänestys käy kiivaana. Kisa on erityisen tasainen, sillä kolmen eniten ääniä saaneen ero on vain vaivaiset 5 ääntä. Kaikki äänet ovat siis tärkeitä ja juuri sinun äänesi voi olla ratkaiseva lopullisessa äänimäärässä. Äänestysaikaa on keskiviikkoon 22. heinäkuuta kello 18.00 saakka. Äänestys on todella helppoa. Klikkaat vain videon kuvauksessa olevaa ensimmäistä linkkiä ja seuraat ruudulla olevia ohjeita. Voit myös jättää samalla nimimerkkisi ja sähköpostiosoitteesi ja näin otat osaa arvontaan, jossa kahdelle onnelliselle lähetetään Kaisun grillimausteen tuotepaketti. Jos et voi antaa ääntäsi lomakkeella, voit sen sijaan lähettää sähköpostia osoitteeseen suuri.kokkisota@gmail.com. Kisassa on mukana seuraavat kokit: Lars Tube, Naverosport, Rauno Viitanen, M. Kääri, Jonets63 sekä uutena haastajana A.P. Kasari. Videon kuvauksessa on myös linkit kaikkien kokkien kisavideoon. Käy katsomassa ne, jos et vielä ole sitä tehnyt. Lisää informaatiota saat seuraamalla kokkien kanavia. Koko suuren kokkisodan porukka toivottaa kaikille herkullisia kokkailuhetkiä. Chef War. Suuri YouTube-kokkisota.